Terve kaikille, minun nimi on Pasi ja tämä on Joku App. Joku App tietää lähialueen tapahtumat, sillä se on turistin paras kaveri. Joku App löytää todellakin kaikki lähialueen tapahtumat, mitä järjestelmään on tietenkin syötetty. Painamalla pääkuvaketta aukeaa sovelluksessa toinen sivu, josta löytää tapahtumasta lisätietoa sekä myös lisää kuvia, mikäli tapahtuman järjestäjä on sinne laittanut lisätietoa. Sovelluksessa näkyy myös milloin tapahtuma on ja miten kaukana se on juuri sinusta. Se, mikä tekee Joku Appsin vielä mukavemmaksi, on se, että sinun ei tarvitse enää etsiä, missä päin tapahtuma on. Varsinkaan jonkin tapahtumajärjestelmän verkkosivulta, vaan sovellus löytää suoraan tapahtumapaikkaan, koska saa vaan puhelinen tai tabletin oman navigaattorin ja ohjaa sinut perille. Ei enää hirveää säätämistä. Todella helppokäyttöinen käyttöliittymä, on mukava. Ja mikäli haluat sitten myös nopeammin löytää päivän tapahtumia, voidaan valita menun kautta Events, ja tätä kautta löydetään sitten lisää tapahtumia, mitkä juuri sinua sattuu kiinnostamaan. Joku App. Turistin paras kaveri.